excited to see our new home. I'm about to be ready. Are you? Yeah, I'll be ready pretty fast. Ellie, break! Here she comes. Whee! Meidän käytävä, missä me asutaan, haisee aivan hirveältä, koska ihmiset on laittanut roskansa sinne käytävään. Ja kun eilen oli pääsiäinen pyhäpäivä, niin sit eilen ei tultu hakemaan niitä roskia. Niin nyt kaikkien roskat on vaan siellä. Ne tullaan hakemaan vasta tänään illalla, joten se käytävä tulee haisemaan aivan hirveältä tähän iltaan asti. Mitä aina pidättää henkilöstä tuolla käytävässä? Tänään on iloinen päivä, koska me ollaan tällä hetkellä matkalla näkemään toivottavasti meidän tulevaa asuinpaikkaa, tai siis meidän tulevaa asuntoa, koska me mennään sinne paikkaan, mihin me haluttaisiin muuttaa. Ja siellä me tullaan tänään näkemään 3 eri asuntoa, joista 1 tulee hyvin todennäköisesti olemaan meidän tuleva koti. Me ollaan odotettu tätä päivää niin kauan, että nyt tuntuu ihan uskomattomalta, että se on viimein täällä ja me päästään buukkaamaan meidän koti ja sitten suunnittelemaan kaikkia muuttojuttuja ja muuta. Saavuttu kotiin ja ollaan tehty päätös siitä, mikä asunto me halutaan. Nyt meidän pitää vielä vaan sitten netissä tehdä ne kaikki hakemukset ynnä muut ja sitten ne pitää vielä hyväksyttää. Niin sen jälkeen me sitten tiedetään, että päästäänkö me muuttamaan. Se käynti alkuun jätti mut aika mietteliääksi, koska niissä kaikissa asunnoissa oli ehdottomasti omat hyvät ja huonot puolensa. Ja mä halusin antaa mielessäni niille kaikille asunnoille sellaisen mahdollisuuden, että miettii, että mistä mä tykkään niissä missäkin asunnoissa ja mistä mä en tykkää. Toi asunto, mikä me nyt valittiin, oli niistä kyllä semmonen, siitä tuli vaan semmonen, tiettäkö, hyvä tunne ja hyvä fiilis. Ja nyt kun mietin niitä asuntoja jälkeenpäin, niin mä mietin oikeastaan vaan sitä asuntoa. Mä oon kyllä tosi tyytyväinen, että me pyydettiin, että saadaanko me vielä mennä näkemään niitä nimenomaisia asuntoja, mitä me harkittiin. Ja että mentiin sinne, koska meillähän kävi tämän meidän nykyisen asunnon suhteen silleen, että se ajatus tästä asunnosta oli ehkä parempi, mitä todellisuus oli. Ja meille oltiin luvattu siinä vaiheessa, kun me sitouduttiin tähän, että me päästään näkemään tämä asunto hyvissä ajoin ennen kuin me muutetaan tänne. Ja sitten lopulta siinä kävi niin, että me päästinkin näkemään tämä asunto vasta päivää ennen kuin me muutettiin. Eli seuraavana päivänä oli muutto. Mä kävelin tähän asuntoon ja tästä ei vaan tiettäkö tullut semmoinen fiilis, että tai ei tullut tiettäkö semmoinen innostunut fiilis, että jee, tää on meidän tuleva koti. Mä tuli ehkä enemmänkin semmoinen pakokauhu, että voi ei, että olikohan tää nyt virhe. Ja se ei ole mikään kauhean hyvä startti sille, että sä oot muuttamassa uuteen asuntoon. Joten silloin me päätettiin, että seuraavan kerran kun me muutetaan, niin me ehdottomasti halutaan nähdä se nimenomainen asunto, mihin me ollaan muuttamassa, jotta me ei hankita mitään sikaa säkissä. Niissä muissa kerroksissa olisi myös ollut tosi kivoja asuntoja ja kivempiä näkymiä, mutta tällä hetkellä se näkymä ei meille ole se tärkeä juttu, vaan nimenomaan se, että se on ekassa kerroksessa ja että siinä on se pieni piha. Nyt me ollaan täytetty ne kaikki hakemukset ja me kai sitten vaan odotellaan, että mitä sieltä sanotaan, että saadaanko virallisesti hyväksyntä ja se asunto on meidän vai mitä. Sormet ristissä sen puolesta, että kaikki menee smoothisti. Ja me voidaan vihdoin sanoa parin kuukauden päästä hyvästit tälle paikalle. Ja ei siinä. Kyllä tääkin paikka on meille ollut hyvä, mutta nyt on vaan aika lähteä täältä. Tää aikakausi elämässä on ohi.
tätä mölyä ja möykkää piditte. Ja sieltä tuli vaan tämmönen kiva yllätys oven takaa. Niin. Aina hirveä möly, kun postisetä tai täti koputtaa oven tai kuka tahansa muu. Juu, ei jää epäselväksi, että joku on meidän oven takana. Lisää kivoja juttuja tälle päivälle. Mun vanhemmat nimittäin siis lähetti tämän paketin. Ja täällä pitäisi olla mun loput käsimatkatavarat, mitkä unohtu Suomeen. Plus ehkä jotain muuta, mä en yhtään tiedä. Joten katsotaan avaamalla tää paketti. Earl taas kiertää tätä saareketta niinku high-laivaa. Siellä se menee. What is it? It's a goodie package from Finland. Ihan best. Mä oon niin ottanut tätä lähetystä, koska ruisleipä. Nam. Näyttää ihan himo hyvältä. Tää on ihanaa suklaata. Tämmönen suklaalevy. Tämmönen. Ja tämmönen. Lisää ruisleipää. Ihanaa. 5 pakettia ruisleipää. Remix-pussi. Tällaset suklaapatukat. Nää on kaikki mega hyviä. Lisää suklaata. Täällä on tätä. Tää on kyllä mennyt ihan murusiksi, mutta ei se haittaa. Tää on sellaista, mikä ei mun mielestä ehkä näytä niin kauhean houkuttelevalta tälleen paketista, mutta kun tätä alkaa syömään, niin ei pysty lopettaa se syömistä. Tässä on mun talvitakki. Tää siis jäi multa jälkeen. Siitä tämmöstä kun mä tulin Suomesta, niin mä en ottanut tätä mukaan, kun mä halusin ottaa toisen takin. Kaikki ei mahtunut. Täällä taskussa on jotain piilotettuna. Heti oli siis piilottanut tämmösen. Kun mulla oli käsimatkatavaroissa siis niissä, mitkä jäi Suomeen silloin kun mä tulin takas Suomesta, niin siellä oli muutamia juttuja, mitä mä ostin Suomesta ja halusin tuoda niitä silleen turvallisesti lentokoneessa. Joten täällä takin taskussa oli piilotettuna tämmönen minimaaliakko, mihin mä rakastuin H&M Homeissa. Ja niin mä sain sen vihdoin tänne Texasiin. Mä oon niin iloinen tosta. Tää on mun mielestä vaan niin söpä. Täältä löytyy mun harja. Mun vähän elektroniikkatavaraa, mitkä oli siellä käsimatkatavaroissa. Tämmösen lampun mä ostin myöskin Suomesta. Tää toimii siis pattereilla. Täällä on mun kirja, jonka unohdin Suomeen. Täs täällä oli. Siis se ihana juttu siinä, että mä unohdin Suomeen näitä asioita, on se, että mä en edes muistanut, että joitain näistä asioista on olemassa. Niin kuin esimerkiksi tämä kynttilän jalka. Niin mä en muistanut, että mä olin ostanut tämmösen. Ja nyt se on täällä ja rakastan sitä. Niin mä ostin myöskin tällaisen perusmustan teepaidan, mikä on superkiva, mutta tätäkään mä en muistanut, että mä olin ostanut. Okei, random. Täällä löytyy mun sukat. Täällä on myöskin tää mun käsimatkatavarakassi, mutta mä en nyt viitti tällä hetkellä nostaa sitä tähän, koska tässä on ihan sikana noita leivän murusia päällä. Ja sit mä halusin näyttää, kun mä annan siis mun ystävälle yhtenä hänen syntymäpäivänä sellaisen purkin. Se oli nimeltään siis piristyspurkki. Ja sen idea oli se, että mä kirjoitin sinne tämmösiä pieniä lappuja, niin kuin te näette, että täällä on. Ja sitten että jos hänellä on niinku huono hetki tai huono päivä, niin sitten hän voi nostaa sieltä yhden semmoisen lapun. Ja sitten jokaisessa lapussa on aina sellaisia jotain piristäviä lauseita tai yhteinen muisto tai joku juttu, miksi mä niinku tykkään hänestä tai miksi hän on ihana ystävä ja näin. Ja hän on sieltä nyt vuosien varrella nostanut lappuja. Ja sitten ennen kuin mä olin lähtemässä Suomesta, niin hän antoi mulle tämmösen purkin, tämmösen samantyylisen purkin, missä on myöskin tämmösiä piristyslappuja. Ja nyt mä alkaa melkein itkettään, kun mä puhun tosta. Tää tosiaan siis oli myöskin siellä käsimatkatavaroissa ja jäi sit Suomeen, mutta olisin jo tarvinnut näitä joinain päivinä ja hetkinä. Joten ihanaa, että mulla on nyt toi purkki täällä, niin sitten mä voin sieltä nostaa piristyksiä.
viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, täältä löytyy koirille lelu. Tää on vähän niinku ASMR. Kattokaa. Täällä on tosi nätti ilta taas. Tänään on muuten ollut hieman pilvinen päivä, mutta nyt paistaa aurinko. Harmi sinänsä, että tänään on ollut pilvistä, koska olisi ollut kiva nähdä sinne asunnot silleen aurinkoisena hetkenä. Mutta ei se haittaa. Se on ehkä hyvä, että me nähtiin ne ns. Rumimmillaan tänään. Sori, tästä varmaan kuuluu tosi kovalla meidän pesukonetaustalla. Me ei ole siis vieläkään saatu varmistusta sille, että päästäänkö me nyt varmasti muuttamaan siihen asuntoon. Että vielä odotellaan. Niiden pitää siis hyväksyä se meidän hakemus. Tosin en mä nyt ehkä ajatellutkaan, että me tänään saatais siihen vastausta. Että se on aika varmaa, mutta kuitenkin mä en halua vielä innostua liikaa ennen kuin me ollaan saatu se viimeinen vahvistus sille, että meidän hakemus on hyväksytty. Joten mä jatkan tätä vlogia vielä. 1, 2, 3. Emme. Aha. Okei, okay, let's do it again. Okei, 1, 2, 3. Me muutetaan! Jee, eli tosiaan se meidän hakemus hyväksyttiin ja me olemme virallisesti muuttamassa toukokuun lopussa. Joten kesäkuun alusta alkaa sitten uusi elämä uusissa maisemissa. Mutta tästä lisää vähän myöhemmin. Nytten me ollaan menossa Houstoniin sellaiseen kahvilaan ja sit varmaan vaan kävellään siinä alueella. Sellaisia suunnitelmia tosiaan tälle päivälle. Saavuttiin tänne Houstonin keskustaan nytten ja nyt mennään sinne kahvipaikkaan. Tämä on se kahvila, mihin me ollaan menossa. Can I get a hot latte with oat milk, please? Yes. No, I have the exact same thing. Same thing. Aika spontaanisti Shake Shackissa käymään. Näiden burgerit on niin hyviä, joten jos ette ole vielä käynyt täällä, niin suosittelen seuraavalla Amerikan reissulla käymään. Tai jos asutte Amerikassa, niin suosittelen joskus käymään. Kerrankin tää Houstonin keskusta ei ole niinku aavekaupunki, vaan täällä on oikeasti porukkaa. Ei ihan täydellinen sää tänään kävellä kaupunkiin ympäri. Ei ole liian kylmä eikä ole liian kuuma. Mä oon oltu nyt jo jonkin aikaa kotosalla, ollaan viety koiria ulos ja näin poispäin. Ja mä oon editoinut tätä blogia. Mä lupasin sanoa vielä muutaman sanan siitä muuttamisesta, vaikka mä varmasti tuun puhumaan siitä paljon enemmän myöskin tulevilla blogeilla, koska se takuulla tulee olemaan paljon mielessä seuraavan kuukauden aikana. Ja tuun kuvaamaan sitten myös muuttoblogia, kun muutto ihan koittaa. Sitä mä halusin ainakin tähän sanoa, että kun tuli varmistus siitä, että me päästään muuttamaan, niin tuli semmoinen pieni haikeus siitä, että tämä meidän nykyinen taloyhtiö
jos me ollaan siis asuttu kahdessa eri asunnossa, on ollut meidän ensimmäinen yhteinen koti. Ja me ollaan kuitenkin asuttu täällä se about 3 vuotta. Joillekin se ei ole pitkä aika, mutta meille se on pitkä aika. Joten tuli vähän semmoinen, tiettäkö, just pieni haikeus siitä, että kun täällä on niin paljon kaikkia hyviä muistoja ja myöskin silloin kun me muutettiin tänne, niin kuin Earlista tuli meidän koira ja sitten Eli me hankittiin silloin kun me oltiin täällä ja sitten muutenkin, tiettäkö, musta tuntuu, että mulla tulee olemaan semmoinen identiteettikriisi, koska mä oon asunut kaikista kauiten, kun mä oon asunut Texasissa, niin Katyssä. Eli mä oon aina mieltänyt itseni Katyssä asuvaksi ihmiseksi. Ja kun muutetaan, niin me ei tulla enää asumaan Katyssä, vaikka asutaankin edelleen lähellä Katyä. Mutta täytyy opetella sanomaan, että ei asukaan enää täällä. Se tulee olemaan aika outoa. Ja muutenkin se, että me ei tulla käymään kaikissa samoissa ruokakaupoissa ja näin. Kyllä siihen varmasti on tottumista. Mutta mä oon ihan super innoissani ja niin kuin mä oon sanonut aiemmilla vlogeilla, niin me ollaan aikaisemminkin harkittu siihen naapurustoon muuttamista, millä alueella se meidän uusi koti tulee olemaan. Joten siinäkin mielessä mä oon tosi innoissani muuttamassa sinne, koska on kiva kokeilla sillä alueella asumista. Jos me tykätään asua siellä, niin ehkä me saatetaan jonain päivänä ostaa sieltä vaikka talo. Mutta ei nyt mennä asioiden edelle. Se voi olla, että jos me ollaan asuttu siellä esimerkiksi 3 vuotta, niin sit me tullaankin siihen lopputulokseen, että se ei olekaan se paikka, mihin me halutaan pysyvästi asettua. Ja sitten me etsitään taas uutta kotia jostain muualta. Mutta tällä hetkellä mä en voisi olla enempää innoissani siitä, että me päästään muuttamaan juurikin sinne. Erityisesti mä oon innoissani siitä, että musta tuntuu, että koirien kanssa elämä siellä tulee olemaan niin paljon kivempaa, koska me tosiaan tullaan asumaan ekaskerroksessa, meillä on pieni piha ja siellä alueella, niin kuin mä oon teille kertonut, niin on tosi paljon kaikkia lenkkeilyreittejä, joten meillä on tosi paljon eri variaatioita siihen, että mihin me voidaan mennä, toisin kuin täällä me asuinalueella Katyssä. Siis mä oon tosi innoissani siitä, että kävely kautta pyöräilymatkan päässä on semmoinen kahvila, josta mä voin aina silloin tällöin käydä hakemassa kauralattea. Mun semmonen pieni unelma on aina ollut, että me voitais asua jonkun kahvilan läheisyydessä, koska mä rakastan kahviloita, niin kuin olette saattanut huomata. Joten vaikka se kahvila, mikä siellä päin on, ei ole mikään semmonen söpöin kahvila, minkä mä oon ikinä nähnyt, mutta kunhan sieltä saa hyvää kauralattea, niin kaikki on hyvin. Nyt on aika lopettaa tää vlogi ja me palaillaan sitten taas seuraavan vlogin parissa. Jos sä oot tykännyt katsoa tätä vlogia, niin laita ihmeessä sille peukkua ylös. Arvostaisin sitä suuresti. Musta on aina niin kiva nähdä, että te ootte just painanut peukkua näille mun videoille. Ja sitten ihan parasta on aina saada kommentteja. Musta tuntuu, että ne kommentit on aina se juttu, mitä mä odotan videon julkaisussa kaikista eniten, koska musta on niin kiva lukea niitä. Ja just niistä peukuista ja kommenteista tulee semmonen olo, että näistä mun videoista pidetään. Joten kiitos tosi paljon aina niistä. Me nähdään sitten taas seuraavan vlogin parissa. Siihen asti, moikka!